-40 tulee myös nopeasti kylmä. Eli nyt vaatteet päälle. Heippa! Take one. Nyt on kesä ja suht lämmin. Niin 25 astetta. 25 on varjos ja Mutta vesi on niin kylmä. Se pitää olla takki täällä. vesi on 19,5. Niin nyt on hyvä testata, että toimiiko se tämmönen kelluntapuku, että kelluttaako tämä vai ei. Kellottaa. Ei tää ei oo kiva, ei oo mun juttu tämmönen uiminen. Kato, kyllä se kelluttaa vittu. Kyllä tää kelluttaa ainakin. Kyllähän se tämäkin joo. Pysyin tukilla koskessa. Onneksi vaan oli toinen pää. Jaskalle terveisiä. I was just jumping and thinking, how should we treat? No. Mitä? Siellä on karseita hitsauksia tehty. Katsokaapa tässä. Nostolaitteissa. Tämmöstä kamalaa työtä. En ymmärrä mitä on tapahtunut ja kuka on hitsannut tai koittanut hitsata. Tämä samanlainen kamala hitsauspää tässä. Tämä on se osa, joka nostaa kippikoukun tai peräkärrykoukun ylös. Tämäkin on kokonaan tehtävä uudestaan. Eihän tämmöiset siellä pelaa millään. Että tämmöistä projektia nyt tänään. Hoitajat ja talovahdit, Minna. Hello, hello. Ja Esa. Tervehdys. Rovaniemeltä. Ajateltiin, me suunniteltiin, että pitää kysyä, että onko mikä viikko ensi kesänä, kun tullaan. Niin joo. Karkulaisten metsästys. Täällä pikku kaverit oli kara. Joo, tulen. Sinne vaan. Hyvä. Yli. Hyvä. Kiitos paljon. Sinne meni. Nyt kotoa.
Elikkä kakaratko ennen? Nyt taas löytyy isoin porkkana 729. Joo, 729. Hauska kaali. Hyvän kokoinen. Se on iso. Siitä tulee mahtavaa kaalilaatikkoa. Niin. Tai jotain muuta vastaan. Isompi kuin Mirjan pää. Hei, täällä on ihan mahtava. Tämä nimittäin pyörii. Joo. Ja paikallaan, paikallaan. Pyörii. Kann das sein? Eingetan. Okay. Onko sulla tässä perunankukkia nämä? Nämä ei ole perunakukkia, mutta täällä on perunoita. Ei ne ole kukkinut, mutta peruna on ja ihan hyvän kokoista. Joo. Nice time here by the island. And here you can see how Frank take it easy. How is the life, Frank? Life could be so easy with a nice cup of tea, chocolate cake, sun shining, and a friend to share the time with. Yeah, thank you. That sounds good. Niin, että sitä oli. Täällä on huonosti, mä oon kulkenut ja elämukin mä menin niin perkeleen, kun mä tuli oikein huono olo, kato, ei siellä jaksa.
Joo, no niin, nyt kun meillä on tuo Bertta tuossa, niin sen mukana tuli myös paskatalikko ja siihen se pitää tehdä laatikko taakse. Saadaan mirmeli kyytiin. Sinne saadaan ne sangot, mihin kerätään korvasieniä ja sitten Bertalla lähdetään tuonne maastoon hakemaan niitä. Ootteko ihan tosissaan? Se on hyvä. Sinnehän ne emänät aina pannaan kyytiin, kun lähdetään vaikka tansseihin. Kyllä moni on kuule istunut siellä laatikossa takana ja mennyt tansseihin. Paskatalikon laatikossa. No niin, ja se laatikko voi tehdä tehty mihin vaan, mutta minä tein se siihen paskatalikon päälle. Tuo vehkeen kanssa tuli, Bertan kanssa tuli se talikko mukaan. I can make it work, but not the heavy one. I trust that it will move. What are you putting them there? Yeah, here's down. It's not that heavy. When you have the power, like young man's power, Yes, not the young old man's man's power. We talk again if you reach my age. And if I context, then we try again. And usually the one who is smacking the mouth is the one who gets injured. Yes. You ready? Yes. Okay. This works. Oh, stop. Frank. You need to go a little bit tight. Yeah, you there. must go more back. No, and come more back. Okay. You have to come more back. Is it yes? Yes. There. Yeah. Okay. Yeah. 1, 2. Yep. Pissa Börman, annars dör man. Pissa gör man, ändå dör man, sanoo ruottalainen.